Simoon ja Lars-Jerrin Estradiosen pariin. Ja minulle on kerrottu, että tuota tunnin minä saisin puhua tähän. Joo. Liian paljon. Ei. Mä voisin katsoa kas puhua 24 tuntia. Niin justiin. Mun pitää kahta mikrofonia tässä, kun tämä herra tässä, tämä kirkkoherra, niin videoi tämä homma. Terveisiä vain sinne videon katsojille sitten. Ja me teemme katsauksen Larsen Lestadiuksen elämä ja kello on nyt 1:30. Ja aloitamme sen tästä. Ja nyt on semmoinen juttu, kuulkaa, että viime keväänä on ilmestynyt tämmöinen hieno uusi kirja. SRK on sen kustantaja. Ja kaikki tämän kirjan tulot, ne menevät SRK-lähetystyöhön, eli hyvän tarkoituksen. Niitä ostakaa jokainen 10 kappaletta ja jakakaa lapsillenne ja perheillenne. Tässä kirjassa on minä ja sitten 3 asiantuntijaa. Elikkä Erkki Alasaarella, joka on kasvitieteen professori. Ja sitten Ari Niskala on sairaalapappi tuolla Kemissä. Ja sitten veli Saari on kasvitieteilijä, kasvitieteen lisensiaatti. Ne ovat siis alan asiantuntijoita, jotka ovat kirjoittaneet tähän artikkeleita. Ja siinä on lyhyesti käyty läpi Lars Levi Lestadiuksen elämänvaiheet ja sitten se hänen tärkein elämäntehtävänsä meidänkin näkökulmasta. Ilman sitä me emme istuisi myöskään täällä, eikä Reisjärven kristillistä kansanopistoa olisi olemassa. Näin se kuulkaa vain on. Terveisiä vaan sinne Reisjärvelle. Ja tästä syystä tekin lähette sinne matkalle sitten. Siinä on sitten ensin elämäkerta tässä kirjassa. Sitten on tämä Lestadiuksen elämän yksi kaikkein keskeisimmistä vaiheista, eli sananjulistaja. Minkälainen sananjulistaja Lars Levi Lestadius oli? Ja siitä kun luette, niin tulette havaitsemaan, että siinä on jänniä yksityiskohtia olemassa tässä. Semmoisia, joita kannattaisi painaa meidän itse kunkin mieleen, jotka sananpalvelijana toimivat. Ja sitten siellä Arjeblogissa te tulette kuulemaan yhden Lars Levi Lestadiuksen saarnan. Ja se on kauhean jännää, kuulkaa. Nyt jännitykseltä ottakaa sitä Arjeblogin hartautta, nimittäin siinä Lars Levi Lestadius kertoo, ketkä ovat Juudas Iskariotin veljiä ja serkkuja ja kummeja. Tämä on hirveän halpa kirja. No ihmetystä, että miten noin halpa myyä tuommoinen kirja. 20 vain. Siinä pojat ovat käyneet ottamassa kuvia sieltä paikan päältä, sieltä minne te olette juuri nyt menossa. Ja minä olen käyttänyt sitten Erkin luvalla näitä kuvia tässä esitelmässäni hyväksi. Miksi me ylipäätään puhumme Lars Levi Lestadiuksesta? Siinä on olemassa tietty syy. Minä mielenkiinnolla kuuntelin tänä aamuna, kun haastateltiin Risto Uimosta, joka on kirjoittanut kirjan Juha Sipilästä. Ja näytti siltä, että toimittaja halusi nostaa esille lestadiolaisuuden, mutta ne olivat ilmeisesti Riston kanssa sopineet, että sitä ei käytetä sitä nimitystä. Vaan puhutaan vain uskonnossa. On niin viksu mies, kuulkaa tämä Risto Uimonen, että se esti sen, että ei lestadiolaisuutta kielteisessä mielessä ainakaan nosteta esille. Lestadiolaisuus on Suomen kirkon ja Pohjoismaiden suurin kirkollinen herätysliike. Niin se vain on. Ja se on tunnetuin herätysliike täällä Suomessa. Ja se on herätysliike, jos täällä puhutaan kaikista eniten. Ja se johtuu siitä, että
että lestadiolaiset ovat vakaumuksen ihmisiä ja elävät niin kuin uskovat, eivätkä ole mukautuneet tämän maailman muodon mukaan. On vain niin hirveän surullinen asia, että kun se herätys syntyi, jota me lestadiolaisuudeksi nimitämme, niin Lars-Levi Lestadiuksen saarnat oli juurella kevättalvella 1846, niin on niin kauhean surullinen asia se, että 50 vuotta se liike pysyi yhtenäisenä. Ja sen jälkeen, kun Juhani Raattamaa kuoli, niin liike hajosi sitten useampaan eri osaan. Ja tämän lestadiolaisuusnimikkeen alla on nyt sitten useita ryhmittymiä. Kaikki nämä ryhmittymät siis katsovat, että Lars-Levi Lestadius oli näitä meidän uskon esi-isiä. Hän oli ilman muuta ehdottomasti Lapin kasviston paras asiantuntija, muutenkin Lapin luonnon tutkija, mutta kyllä hän oli ennen kaikkea Lapin profeetta, joka oli saanut ainutlaatuisen tehtävän. Ja se aika, joka hänelle oli varattu tätä tehtävää varten, oli hämmästyttävän lyhyt aika. Kun se aika meni ohi, juna pysähtyi. Ja silloin kun juna on asemalle pysähtynyt, siihen pitää astua sisälle. Se nimittäin lähtee se juna ja menee, ja siihen ei pääse jäljestä enää sisään. Kullakin alueella ja aikakaudella on oma etsikkoaikansa. Ja jos ihminen ei ymmärrä etsikkoaikansa, juna menee. Ja näinhän Martti Lutherkin vetti elämäkristillisyyden niin kuin sadekuuro, ja se sataa. Ja sitten menee ohi. Ja jos ei ole alla silloin, kun se sataa, niin ei kosta. Junaan pitää käydä silloin, kun se pysähtyy asemalle. Ja sitä se Jeesus kehui sitä siinä väärässä huoneenhaltijassa. Hän teki viisaasti. Ja se oli kuulkaa viisautta, että hän varmisti tulevaisuudensa. Heti kun hän sai tietää, että nyt käy huonosti, niin pitää järjestää asiat niin, että tulevaisuus on kunnossa. Kun kuulet Jumalan äänen, älä paaduta sydäntäsi, vaan tee parannus, sillä Jumala ei nuhtele ihmistä ihan kaikkisesti, koska ihminen on vain lihaa. Kun etsikon päivä painuu, me emme sitä pysty avaamaan. Ylivoimaisesti suuri ja väkirikkain osaryhmä lestadiolaisista muodostuu rauhan yhdistysten piirissä toimivista vanhoillislestadiolaisista. Pitäkää mielenne valppaana ja valvokaa. Teidän vastustajanne saatana kulkee ympärinsä kuin ärjyvä leijona ja etsii, kenet voisi niin. Se ei ole muuttunut tämä tilanne. Viisikymmentä vuotta tämä liike, joka syntyi siellä Kaaressuonnossa. Miettikö te Kaaressuonnossa? Että meitä täällä seuraavalla tavalla. Niin siellä Kaaressuonnolla, jossa Lars-Levi Lestadiuksen saana tuli juurille, se pysyi 50 vuotta yhtenäisenä liikkeenä, mutta 1900-luvun taitteessa se hajosi kolmeen suureen osaryhmään. Ja sitten muitakin pikkuryhmiä oli, mutta niitä en ole maininnut tässä. Ja nämä nuoret tarkoittaa sitä, että kaikki katsovat, että Lars-Levi Lestadius on uskon esi-isä. Ja kaikki nämä nimikkeet viittavat sinne, että ne itse kukin haluaa pysyä siinä entisessä, joka ne omastaan näkökulmastaan käsin. Vanhoillisuus tarkoitti sitä, että pysytään siinä vanhassa, eli siinä, mihin tie avautui Lars-Levi Lestadiukselle. Esikoiset olivat sitä mieltä, että kun siellä Tornionlappiin syntyi se esikoisseurakunta, niin pysytään siinä uskossa, missä ne vanhat esikoiset olivat.
Ja siitä kiteytyi sitten semmoinen oppi, että sinne se jämähti koko esikoisseurakunta. Ja kaikkien uskoisten maailmassa on toteutettava sitä esikoisseurakuntaa, joka on tuolla Rutsin Lapissa. Ja valitusosoitusta ei ole. Uusheräys taas tarkoitti sitä, että kaikki nyt täällä nukkuu, kun on saanattu niin paljon evankeliumia. Kaikkien pitää uudestaan herätä. Eli palata siihen, mitä Lestadius opetti. Ja minä sanoisin vain sillä tavalla niin, että aika muuttuu ja kieli muuttuu. Ja minä annoin tuolle Lauri Kaikkoselle, joka teille pitää hyvin mielenkiintoisen hartauksen siellä Arjoblogissa, niin tästä Lestadiuksen postilasta sen uusimman version siitä saarnasta, jonka Lars Levi piti siellä Arjoblogissa, kun hän suoritti tarkastusta siellä 1856. Jos, niin ja pojille suosittelin tässä, kun pojat teki sitä kirjaa, jota minä äsken mainostin. Ja ne oli alkuperäisen version panneet sieltä netistä, kun saa niitä Lestadiuksen alkuperäisiä tekstejä. Täällä käy pankon niitä. Nykypäivän ihminen ei voi niitä ymmärtää, koska kieli muuttuu. Jo Lestadiuksen aikana suomen kieli kehittyi niin paljon, että hän putosi siis kärryiltä. Että kun luetaan Lestadiuksen postilloja, niin siitä käy selvästi ilmi, että hän ei ole suomen kielen käytön kannalta pysynyt ajan tasalla. Ja se johtuu siitä, että hänen äidinkielensä oli ruotsi ja hän puhui saamen kieltä, osaajasi sujuvasti latinaa. Ja oli opetellut suomen kielen siellä Kaaressuonossa, oppi hyvin nopeasti. Mutta hän ei ehtinyt, kun tuli niin paljon tärkeämpää tehtävää seurata suomen kielen kehitystä, sillä kieli kehittyy erittäin nopeasti. Jos me käytämme sitä kieltä tänä päivänä saarnossa, jota Lars Levi Lestadius käytti, niin me istuisimme linnassa. Tuohan meillä vankilatyötä järjestettynä. Keskeisimmät suunnat, siis 80% niin sanotusta vanhuslestadiolaisista, siis lestadiolaiset on vanhuslestadiolaisia. Se on siis ylivoimaisesti suurin lestadiolaisen ryhmä. Esikoisuus on toinen 10%, rauhansanalaisuus eli pikkuesikois 7, uusheräys 3 ja se näyttää menettävän siis identiteettinsä kokonaan ja sen nimestäkin on poistettu jo sana lestadiolainen uusheräys, on enää uusheräys. No sitten on sirpaleryhmiä, jotka ovat käytännössä kadonneet. No niin, ja siinä on maailman mukavakin. Jos et ole nähnyt, niin nyt näette maailman mukavamman ihmisen. Ja nämä suviseurat kertovat, että miten vaikuttava oli se evankeliumin kulku tähän päivään saakka. Että tänä päivänä niin sanottuja lestadiolaisia tai vanhoillislestadiolaisia kerääntyy suviseuroin noin 100 000. Tätä ei olisi tapahtunut, ellei Lars Levi Lestadius olisi saanut parannuksen arvon. Näin se on vain historiassa todettava. Jumalalla on muutenkin keino, mutta hän ei ole muuta käyttöä. Tämä oli se tämän etsikkoajan alku ja siksi me siihen pyrimme nyt perehtymään. Tässä on niin hirveästi asia, että koitetaan ensin tämä yleistausta pikkusen hahmottaa, että tietää mihin maastoon sijoitetaan tuommoinen henkilö kuin Lars Levi Lestadius ja että minkä takia kannattaa puhua yleensä Lars Levi Lestadiuksesta. Miltä Lestadius näytti? Siinä on se tuttu kuva. Ovat sanoneet, että hän on semmoinen 160 senttinen ollut. Tämä on ranskalaisen taiteilijan vesiverietsaus. Ja se on maalattu syksyllä 1839. Ja siinä on jännä juttu, että tämä papin puku ja sitten tämä kunniamerkki täällä
on lisätty siihen vuoden 1849 jälkeen. Siis tämä vesiväri etsaus on maalattu sillä Kaarisuonon pappilassa 1839. Ja minä pidän tätä kyllä aika luotettavana sen vuoksi, että nämä jotka taiteilijat, jotka niitä muotokuvia piirsi, kun te menette johonkin suureen kaupunkiin, esimerkiksi Helsinkiin kesällä, niin siellä saattaa tulla taiteilija, että istupä vähän aikaa tuossa, niin se maalaa teistä justiin sen näköisen vesivärietsauksen kuin te olette. Ne on niin hirveän taitavia. No, tämä oli kauhean tärkeä merkki, tämä näin. Sehän piirrettiin tuohon vuoden 1841 jälkeen siitä syystä, että Ranskan kuningas Ludwig Philipp antoi Lasseri Lestadiukselle Ranskan kunniaa legioonan ritariristi. Ja tämän ristin sitten vuoden 1841 jälkeen lisäsi tähän Lestadiuksen kuvaan semmoinen kuin Emil Lasalle, kun siitä tehtiin kivipainos kirjapainoa varten. Ja tämä kuvahan julkaistiin siinä ranskalaisessa julkaisusarjassa, joka kertoo ranskalaisen tutkimusretkikunnan käyntiä tuolla Lapissa ja Lestadiuksen pappilassa. Lestadiuksen kuollessa 1861 näitä painettuja kuvia oli hänen kaapissaan vielä muutamia kappaleita jäljellä. Ja koskaan Lestadius ei arvostellut sitä, etteikö tämä ole hänen näköisensä. Niin, tämmöinen on se ranskalaisen kunnia-legioonan ritariristi. Se on komia merkki, jota sitten vuoden 1841 jälkeen väitetään, että Lestadius käytti päällystakinkin rintapielessä. Sehän antoi arvoa sille. Tämän ritarikunnan perustajahan oli keisari Napoleon, joka kantoi tämän ritarikunnan komentajan merkkiä aina rinnassaan. Suomessakin on muutamia, jotka on saanut tämän ritarimerkin. Esimerkiksi Carl Gustav Emil Mannerheim. No niin, muitakin kuvia on Lestadiuksesta, niin kuin näette. Ja tässä nyt näkyy sitten se, että Lestadiuksella oli aina tuo ritarin merkki tuossa. Tai ne ainakin halusivat maalata näin. Tämä on 1858 tehty pilapiirros selvästi Lestadiuksesta. Siinä on toinen saman taiteilijan näkemys Lestadiuksesta. Kuule, vai tuo, niin ei tarvitse sulla kaulakata. Niinikosken Paavo poika. Niin sinua häiritteen. Mutta meillä on koko ajan kuitenkin kaveri tuossa säästä. Kiitos. No niin, tässä on sitten Hytlingin, joka kävi siis 1858 Lestadiuksen pappilassa. Ja Lars Lehl oli silloin 58-vuotias, niin hän näki ja tutusti ja keskusteli Lars Lehlin kanssa ja kirjoittaa nyt, minkä näköinen tämä kaveri on. Hänen koko pituutensa oli ehkä 5 jalkaa, siis 150 senttiä tuo alakanttiin varmasti. Nimittäin suorana hän siis vielä lisää tuo. Hän kulki ja seisoi aina kumarassa kuin kaaripyssy. Tämä johtui siitä, että täällä alkoi tulla vatsavaivoja, jotka vetivät kumaraa. Jos tähän asentoon lisää pari pieniä kyykäärmeen silmiä, jotka aina hymyilivät otsatukan alla, ja suuren avoimen suun, joka tämän tästä venyi kohti korvia, ja lyylharmaan ilon, niin voisi tässä nähdä henkilön, joka yhtä hyvin oli siis koristanut arestikoppia kuin munkin kammiota, tai olisi näyttänyt vangin puussa yhtä hyvältä kuin messukasukas. Tämmöinen lausunto. Toisenlaisiakin lausuntoja Lestadiuksesta löytyy. Aikalaisarvioita professori Göran Wallenberg sanoi, että kuninkaallinen akatemia löytää harvoin jonkun sellaisen, joka saa yhtä vähällä aikaa yhtä paljon kuin Lestadius. Unkarilainen etnografi, en ole koko Skandinavian matkani aikana yhdeltäkään toiselta niin paljon oppinut kuin Lars Lehl Lestadiukselta. Härnösandin piispa, nerokas tahto, luonne, käytökseltään nuhteeton ja vakaumuksessaan horjumaton.
Matias Aleksanteri Kastreen. Minuun hän jätti muiston, jota ei milloinkaan pyyhitä pois. Kuinka onnellisia nerot ovatkaan. Minulle Lestadius ei kuitenkaan ole pelkästään nero, hän on enemmässä kuin yleisessä merkityksessä ystävä. No niin, ja sitten muutamia yleishavaintoja Lasten Lestadiuksen taustasta. Hän oli siis selvästi kirkollisesti orientoitunut kaveri. Istui hyvin Ruotsin luterilaisessa kirkossa, sillä hän oli vanhaa ruotsalaista pappissuva, niin kuin tästä näkyy. Hänen sukunsa oli lähtöisin täältä Lestan kylältä. Pyttäilenisiin pitäjästä, se on suunnilleen tuossa kohtaa noin siellä, että nyt käy. Ja sieltä valmistuneesta ruotsalaisesta talonpoikaissuvusta. Hänestä on yritetty tehdä saamelaista. Minä kerran kysyin Hans Lestadiukselta, että onko sinä saamelainen? Ja sanoin, että ei hän ole saamelainen. No, minä sanoin, että kun on yritetty tehdä Lestadiuksesta saamelaista, niin että mulle se oikein hyvin sopii, mutta onko sinä saamelainen? Sitten ei hän ole, hän on ihan ruotsalaisesta suvusta. Minusta sekin passaa. Minun mielestä Lestadius oli siis ruotsalainen. Hänen suvussaan 5 sukupolvea hänestä taaksepäin löytyy kyllä saamelaista verta, mutta se ei tee hänestä etnisesti saamelaista. Tosin nykyisen määritelmän mukaan on saamelainen semmoinen, joka äidinkieli on saame, ja siinä mielessä passaa molemmat. Tässä on näitä Lestadiuksen tärkeitä paikkoja. Täällähän te tulette nyt käymään täällä Jekvikissä. Täällä Lestadius syntyi ja tänne te menette yöpymään. Ja muistakaa huijatussa on, että tällä kohtaa me sairaanhoitolaisessa huutiin suunnilleen tähän aikaan vuodesta ja oli hirveän jäätävän kylmä vesi. Nämä oli uineet ja oli kuin lämmin vesi. Tammikuun 10. päivänä 1800, eli siitä on aikaa 219 vuotta. Ja tuon kartalle sijoitettuna se on siis tämän näköinen homma. Täällä on se Jekvik. Hänen isänsä toimi Nasafjellissä hopeakaivoksen johtajana. Hänen äitinsä Anna Magdalena Johansdotter oli syntynyt Sorselessa. Täällä Lestadius syntyi ja oli 2 vuotta ja sitten ne muutti Arjeplogia, eli siellä vielä lisäksi 6 vuotta. Ja ne pojat väittävät, että se oli köyhää. Aikaan on niin kuin nälkä oli alituisena vieraana. Sitä en lähde enempää kuvaamaan. Tuossa on näitä hienoja maisemia, jotka tulette tällä matkalla näkemään. Petrus, hänen veljensä, oli siis 1,5 vuotta rapiat nuorempi ja syntyi sitten lähellä tuota Arjeplogin kirkkoa. Ja Petrus oli omana aikanaan kuuluisampi mies. Se on tässä. Hän suoritti maisterin tutkinnon. Lasteille hän ei suorittanut akateemista loppututkintoa. Petrus kuoli jo 1841 ennen kuin tuolla karsinaspukkisi herätykset. Mutta niihin lukijaisherätyksiin, jotka siihen aikaan oli noilla seudulla erittäin voimakkaasti vallitsemassa, niin Petrus suhtautui erittäin vihamielisesti. Tämmöinen se oli se asema. Sitten 1808, jolloin Lars Levi oli 8 ja Petrus 6 vuoden ikäinen, ne muuttivat sitten tuonne Vikjokkiin ja Matti Alasaarella on tuon kuvan ottanut. Siellä Lestadius-veljekset ja isä ja äiti Anna Magdalena ja sitten Karl Lestadius elivät seuraavat 8 vuotta. Ja tuossa on tuommoinen morsiamen kuva, huomaatteko? Kaunis morsia.
Ja se johtuu siitä, että muistatte jatkossa, että Lars Levin puoliso oli kotoisin täältä, siis naapurikylästä. Peuraoren eli Peurajärven rannalla oli se talo. Ja tämä maisteri, Kaareli Klestadioksen velipuoli, pelasti tämän köyhän perheen sitä arjeblogista ja otti sinne pappilansa Vikjokkiin sitten nämä oman perheensä lisäksi asumaan. Matti Alasaarina on kuvannut joutsenia. Tällä paikalla se pappila siellä oli. Minä en sitä lähde enemmän kuvaamaan, koska tulossa on vielä tärkeämpiä asioita. Tästä voisi nimittäin pari tuntia puhua tästä Vikjokin jaksosta. Menkää käymään siellä katsomassa. Siellä joka tapauksessa täällä Vikjokissa laskettiin perusta Lars Levin Lestadiuksen Lapin kasviston parhaimman asiantuntijan maineen. Siellä Lars Levi ja Petrus oppivat tiedon perusteet, luku- ja kirjoitustaidon, latinan ja kreikan kielen alkeen. Ja he saattoivat tämän vankan kotiopetuksen perusteella, jonka antoi maisteri Karl-Erik Lestadius, ohittaa yhden kouluasteen ja mennä suoraan gymnaasiin, kun Lars Levi oli 16 vuoden ja Petrus 14 vuoden ikäinen. Siinä on komia nykyinen kappeli, ja tämän seunustelun sitten haudattiin 1817 Karl-Erik Lestadius. Kun Lars Levi lähti ja 16-vuotiaana, niin hän näki viimeisen kerran tuon velipuolensa. Siinä on komia näkymä Lestadiuksen kotikylältä siltä Vikjokista. Pauli on tämän kuvattu Alasaarella. Ja lukiovuodet oli sitten seuraava elämänvaihe. Ja siitäkin olisi hirveän paljon mielenkiintoista asiaa kerrottavana, mutta tuossa näette nuo pisteet, niin 16-vuotias Lars Levi ja 14-vuotias Petrus joutui lähtemään ja jättämään Vikjokin pappilan, kun oma perhe oli kasvanut niin suureksi, että huonolla vappalaisen palkalla ei enää jaksanut se elättää tuota porukkaan ja sanoi, että nyt on pojat niin, että te lähdette opintielle. Hän ohjasi ne sitten gymnaasiin ja pojat ensin soutivat tuota sakkat jauria. Ja sieltä sitten laskivat tänne rantaan niin, että vanhukset tulivat tuossa, niin kuin näette tuossa. Ihan selvästi ne nousee venneestä ja kävelee sitten Peurauren kautta tuonne Arjeblogiin. Ja Arjeblogissa nuo vanhukset viettivät loppuelämänsä. Pojat jatkuvat soutamista Jokmokkiin saakka ja sieltä sitten kävellä jolkuttivat sitten 200 kilometriä Luulajaan. Ja siellä Luulajassa ne odottivat muutaman viikon, että oli joku rahtilaiva, joka oli matkalla Härnösantiin, ja nousivat siihen ruumaan tavaroiden sekaan ja matkustivat seuraavat 100 kilometrit Härnösantiin. Ja niin se pohjalla he tulivat elämänsä ensimmäisen kerran kaupunkiin. Kyllä mullakin jäi mieleen, kun ensimmäisen kerran elämässäni kävin Sarakalleen kanssa Oulussa, Sarakylästä. Matka oli 160 kilometriä. Siinä se on vielä siellä tämä poikien vene. Siinä on tämä Härnösandin tuomiokirkko. Ja tämä opinahjo, sen on täytynyt tehdä syvän vaikutuksen 16- ja 14-vuotiaisiin nuorukaisiin. Ne ohittivat tuomiokirkon ja piispantalon ja suunnistivat sitten tänne gymnoosiin. Ja kun pojat elämänsä ensimmäisen kerran ovat tulleet kaupunkiin asti ja tämän kupolin pylväkkeen kannattelemaan kupolia alitse tuohon hienoon opinahjoon, niin tuntuuhan se juhlallisesti. Siellä Lars oli seuraavat 3 ja Petrus seuraavat 4 vuotta. Se siitä.
Tänä aikana, kun he olivat nuorukaisia, he joutuivat henkilökohtaisiin kosketuksiin jo lukiaisten tai lukijoiden herätysliikkeen kanssa tai herätysliikkeiden. Siis sehän tulee sanasta leissare, sehän on lukija. Se kirkkohistoriassa sitä sanotaan yleensä lukijaisiksi. Minä olen ruvennut käyttämään semmoista nimitystä kuin lukijoiden herätysliike, koska kysymys oli siitä, että he lukivat itse Raamattua ja hartauskirjaa, eivätkä tyytyneet siihen, että papit opettaa ihmisille, vaan ottivat itse asioista selvää. Sen takia niitä sanottiin lukijoiksi. Ja sitten tullaan siihen, että Lars Levi menee tuonne yliopistoon Uppsalaan syksyllä 1822. Ja hän aloittaa siis kasvitieteen opinnoilla, koska hän on liian nuori aloittavan teologiaa. Mutta heti keväällä, kun hän oli täyttänyt 22 vuotta, niin hän siirtyi Samuel Öhrmannin pappiseminaariin ja oli siinä seminaarissa 3 lukukautta. Ja silloin pääsi papiksi. Siis melko vähällä pääsi siihen aikaan papiksi. Minun piti olla teologisessa tiedekunnassa 3 vuotta. Ja paljon se Pauli oli? Epäkysytä Paulita. Pauli varmaan 2 vuotta. No niin, apostolikyytillä sitten menivät tuonne Uppsalaan. Siinä on se Uppsalan vanha yliopisto. Ja tässä on se sama kasvitieteellinen puutarha, jossa Lestadius sitä kasvitieteen opettaja harjoitti. Hän sitten hankki opiskeluvaroja kaiken aikaa keräämällä harvinaisia kasveja. Ja hän lähetti niitä Tukholmaan kasvitieteen mesenaateille, jotka maksoivat niistä. Ja niihin hän oli tutustunut siellä Karl-Erikin pappilassa, koska maisteri Karl-Erik Lestadius oli kasvitieteilijä hänkin. Ja tässä on Lestadiuksen piirtämiä kasvia. Pojat ottanut näitä kuvia, Alasaarilan pojat. Siinä on näitä Lestadiuksen piirroksia. 22-vuotiaan hän kirjoitti ensimmäisen kirjan. Ja se on hienoa kieltä tuo kirja. Se jo kertoo, että hänellä oli myös kirjallisia lahjoja. Se kertoo uudisviljelystä Lapissa, eikä siihen enempää. Hänestä ei kuitenkaan tullut kasvitieteilijää, eikä hänestä tullut kruununvoutiakaan, vaikka hän haki kruununvoudin virkaa, koska hänelle oli määrätty elämän tehtävä. Näin se vain on. Näin se elämä meni. Tiettyjen suunnitelmien mukaan. Hänen piti siis tulla papiksi ja niin lahjakas mies, niin määrätään Skandinavian pohjoisimpaan kolkkaan. Että niin syrjäistä seutua ja niin alkeellista paikkaa oli vaikea siihenkään aikaan löytää kuin mitä oli Kaarissuonte, johon Lestadius määrättiin, mutta siihen piti syntyä herätys. Siitä se lähti virtaamaista eteenpäin. Jumalan tieto on tutkimattu. Tässä on se piispa, joka viittinen sitten 25-vuotiaana pappisvirkkaan asteelin. Hänet määrättiin Kaarissuonon kirkkoherran virkaa hoitamaan vasten tahtoaan. Sekin tapahtui. Siinä on kuva Kaarissuonosta. Te ette tällä reissulla käy Kaarissuonossa. No se oli semmoinen saamelaisseurakunta. 3/4 asukkaista oli saamelaisia. Ja Lars Levi ei osannut suomen kieltä. Kun hän meni sinne, niin hän ensimmäiseksi opetteli suomen kieltä. Ja sehän kuvaa hänen luonnettaan paljon, että kaveri otti sen niin tosissa, että parissa vuodessa hän oppi niin paljon suomen kieltä, että pystyi jo pitämään saarnoja suomeksi. Hän aluksi piti saarnoja saameksi ja ruotsiksi. Niitä saarnoja on sitten säilynyt jonkun verran.
3/4 seurakunnallisista oli näitä poropaimentolaisia, nomadeja, jotka lähtivät joka kevät huhtikuun viimeisillä hankikeleillä jutaamaan. Ja tässä on nyt semmoinen jutaaminen menossa parhaillaan. Tuhansien, jopa 10 000 porojen laumat, ne suuntasivat luontaisen vaistonsa varassa kohti Norjan tuntureita ja vuonoja. Joka kevät, siis tämä kiertokulku jatkui vuodesta toiseen, huhtikuun viimeisillä hankikeleillä. Ja virta kääntyi takaisin marras-joulukuun vaihteessa. Ja sehän tarkoitti papille sitä, että 3/4 seurakuntalaisista oli puolet vuodesta poissa oman seurakunnan alueesta. Laxneri oli niin tosissaan sen papin hommankin, että hän matkusti sinne 1,5 kuukauttakin kestäville matkoille näiden paimentolaisten perään tuonne Norjan vuonoille. Ja kulki kodasta kotaan ja kädestä pitäen opetti näille lukemista ja kristinoppea ennen kaikkea. Ja piti huolen siitä, että ne varmasti sen oppivat. Ja ne oppikin. Ja tarkastajat, jotka tekivät tarkastusmatkoja, niin seurakuntansa antoivat pelkästään myönteisiä lausuntoja. Ja se oli Laxnerille ihme. Että vaikka hän oli pitänyt niin tarkan huolen, että kädestä pitäen ja rautalangasta vääntänyt malli. Että mikä siinä on? Että kun tämä armon järjestys on niin yksinkertainen, kun hän oli oppinut sen pietistiseltä liikkeeltä, niin mikä siinä on, että jumalattomuus seurakunnassa vain lisääntyy ja minkäänlaista liikettä ei siellä tapahdu uskomisen asioista. Ja Jumalan palveluksen jälkeen, kun oli kirkko täynnä, kun siellä oli pakko käydä ja suntiokin taskumatista veti aina pitkän huikan kirkon määrä, kun Jumalan palvelus loppui osoittaakseen, ettei hän ainakaan uskonnoita papin saarnaa. Mikä siinä on, että se sana ei tehdä? No senhän tuli tietämään sitten myöhemmin, mikä siinä oli. Ja se on se kaikkein jännittävin vaihe tässä. Mikähän elukka tuossa? Kameli. Tämmöisissä ne asuivat. Ne oli pimeitä ja savuisia, ja kun se katekeettana kierteli aikoinaan siellä, ensimmäinen paikka oli kotipitäjässä, niin se kulki täällä kastamassa näissä Lapin kodissa, ja hänen veljensä kertoi, kun hän sitten seurasi Laxneria, että kyllä oli hankala paikka, kun kesken kastetoimituksen sattui täältä kankaan alta pyrähtää 50 koiraa sinne sisään, ja hän ehti yrittää kastaa lasta, ja joskus ne tuli siellä kantaan sisällä mahdoton koiratappelu ja lähinnä, että toimitus piti keskeyttää. Niin ne vain pojat hoitelmaa hommansa hyvin. Kun hänet lähetettiin tuonne Kaarisvaantoon, niin hän oli synkin ajatuksin siellä ja sanoi, kirjoitti ystävälle maaliskuussa 1826, että täällä tuulee aina ja lunta kerääntyy mahdottomiin mietoksiin. Silmin kantamattomiin näkyy vain lumihankia. Saapa nähdä, kuinka kauan minä täällä viihdyn. Vuoden päästä hänellä oli jo ihan toisenlaiset päätökset. Se johtui siitä, että hän löysi vanhan absurdin ystävänsä uudelleen. Brit Katariina Alstadian tai Alstadiuksen sieltä Peuraren Lapinkylästä. Ja niin heidät vihittiin huhtikuun ensimmäisenä päivänä 1827. Laxneri oli 27-vuotias Suomen puolella Enontukien kirkossa avioliitto. Se oli karu ja yksinkertainen toimitus. Tämä vihkipari oli pukeutunut yksinkertaisiin kotikutoisiin kuoseihin, mutta avioliitosta tuli lujaa. Kun hän oli 25 vuotta avioliitossa tämän Britta Katarinan kanssa, niin
Hän kirjoittaa, että hänellä on elämässä ollut kaksi unelmaa. Ensiksi, että hänestä tulisi maailman kuulu kasvitieteilijä. Hänen nimensä painettaisiin kasvitieteilijöiden tieteellisiin teoksiin. Ja niin kävi. Se tapahtui jo 1840-luvulla. Sitten toinen unelma hänellä oli, että hän löytäisi itselleen sopivan puolison. Ja hän käytti silloin siitä nimitystä, että se sopiva puoliso olisi sellainen lukiaistyttö, eli siis yksinkertaisesti ihan tavallinen uskovainen tyttö. Kaupunkilaismamsellit, niin hän kirjoittaa, eivät hänelle kelvanneet. Ja sellainen sitten löytyi, Britta Katariina Alstadia. Ja hän kirjoitti siis 25 vuotta naimisissa oltuaan, että ainoa toteutunut unelma itse asiassa on se, että hän on löytänyt Britta Kaisa. Nämä sopivat hyvin yhteen. Perheeseen syntyi 15 lasta, joista 11 oli elossa Lars Pevilästä yksin puolessa 1861. Ja huomaatte tässä yhden mielenkiintoisen asian, että Carl Johan Lestadius meni Lars Levin veljen tyttären Angelika Lestadiuksen kanssa naimisiin. Petruksen tyttö siis. Ja tämä Angelika Lestadius asui tuolla Haaparalla. Niin siinä oli Lestadius-piltti sieltä Kaaresuonnosta. Tässä on sitten 38, hän jatkoi siis virkatöiden ohella kasvitieteellisiä tutkimuksia ja julkaisi latinankielisen kirjan. Se oli arvon juttu, kuulkaa, kun hän sai tämän aika nätin kokoisen kirjan valmiiksi latinaksi. Ja lähetti sen postissa Haaparantaa, että sieltä se posti veisi sen sitten Tukholmaan painettavaksi. Eiköhän mokommat postiryöstäjät ryöstäneet justiinsa sen postin, jossa tämä kirja oli ja se katosi. Lars Levin joutui kirjoittamaan sen kirjan uudestaan. Ja tällä kertaa hän ei sitten tyytynyt siihen, että hän olisi ottanut postin. Postin pääjohtajalle esiaikalla on niin hyvä palkka kuin tänä päivänä. Ja niinpä hän päätti itse viedä tämän kirjan painettavaksi. Siis hän matkusti Haaparantaan 400 kilometriä viedäkseen sen postin vietäväksi Tukholmaan. Ja tällä matkalla hän sitten kävi elämänsä ensimmäisen kerran Kemissä, joka tarkoittaa siis Kemin maata. Kemin kaupunki hän perustettiin myöhemmin. Toisen kerran hän kävi Suomen puolella 1848 ja piti seurat Muonion kirkossa, josta Muonion kirkkoherra sai rapsut. Niin ystävällisesti kirkko suhtautui lesbiolaisuuteen tuohon aikaan ja Suomessa se oli koko ajan lahko. Tässä on tunturi unikko, joka on nimetty Lasteri Lestadiuksen mukaan Bavaren Lesbian. Ja siinä on saalikas Lestadin paju. Pojat on näitä. Oliko tuo Rieliko? Teeri. Se oli ulkoa Teeri. Tämä on Teeri, jos näette niitä tuolla luonnossa. Siinä on tämä ranskalaisen tutkimusretkikunnan taiteilijan maalaus. Tämän pitäisi esittää Lestadiusta ja tämä on hyvin romantisoitu kuva niistä tapahtumista. Siinä retkikuntahan kävi siellä 38-39. Ja silloin häneltä tilataan tämmöinen lappalaisten mytologian katkelmia, jotka hän kirjoitti, mutta niistä ei hänen elinaikanaan koskaan painettu myöhemmin sitten. Hän hoiti virkaansa niin hyvin, että hän sai yllättävän huomio-osoituksen, kun piispa Franz Mikael Franzén, tuo oululainen runoilija piispa, hän on saanut hiippakunnan piispa,
nimitti hänen, antoi hänelle rovastin arvon. Ja sitä ei annettu kyllä semmoiselle papille, joka ei ollut suorittanut pastoraalitutkintoa, eikä semmoiselle papille, joka oli niin nuori, että 41-vuotias. Ja kun Mikael Frantzén antoi sen Lestadiukselle 1842 kesäkuun ensimmäisenä päivänä, niin se herätti suuresti huomiota koko hiippakunnassa. Siis Pihan täytyy arvostaa häntä suuresti. Sitten hän suoritti pastoraalitutkinnon sen jälkeen ja piti siellä sen tunnetun puheen, joka tunnetaan latinan kielellä, Crapula Mundi. Hän piti sen latinan kielellä. Hän oli niin ovela kaveri ja humoristinen mies, että kun siellä oli julkinen kuulustelu, jossa piti esittää 12 teesiä keskustelun kysymykseksi, ja tuomiolta tuli määrämä opponentti, jolla piti arvostella sitten Lestadiuksen esitys, niin hän esitti ne kysymykset saameksi, suomeksi ja latinaksi. Ja valmistautui keskustelemaan saameksi, suomeksi ja latinaksi, mutta ei ruotsiksi. Hän tiesi, että se oppinentti ei osaa suomea eikä saamea eikä kunnolla latinaakaan. No sehän meni kiitoksella hyväksytään. Ja sitten kun lähes puoli vuotta oli tuo matka kestänyt, hän suoritti pastoraalitutkinnon. Niin hän päätti palata takaisin sitä tietä, mitä oli tullut, mutta tuomiokapitulta tuli jälleen määräys. Siis tämäkin tie oli sellainen, jota hän ei itse siis olisi halunnut valita. Näin se vain joskus on. Mutta se oli paras mahdollinen tie. Hänet määrättiin nimittäin paluumatkalle, pitkälle matkalle. Hänen pitää paluumatkalla tarkistaa kaikki Ruotsin Lapin seurakunnat. Ja se tarkastusmatka alkoi siis tuolta Härnösandista, meni Föllingeniin ja sitten Ooseleen. Ja täällä Ooselassa sitten tapahtui jotakin semmoista, joka oli hänelle siis täysi yllätys. Nyt minä lainaan Raamattua tässä kohtaa, sopiko se teille? Jeesus kertoo siitä kauppiasta, joka oli koko elämänsä kerännyt kauniita helmiä. Koska hän ei ollut tyytyväinen, ei ollut riittävän hyvä, hän jatkoi sitä etsimistä, kunnes eräänä päivänä ihan yllättää häntä vastaan tulee semmoinen helmi, joka sokaisi hänet niin täydellisesti, että kaikki siihen saakka kerätyt helmet muuttuivat arvottomiksi. Ja niin kävi Lestadiukselle, niin kävi Paavallillekin, joka roskana sitten hylkäsi kaiken sen entisen jumalisuuden. Nimittäin täällä Ooselassa uuden vuoden päivänä 1844 hän kohtasi uskovaisen naisen, joka kuului näihin lukijoiden herätysliikkeeseen, brandillilaisien lukijaisuuteen tai lukijoiden liikkeeseen. Ja tällöin hän sai parannuksen armon. Ja se muutti koko hänen elämänsä siitä lähtien. Minä olen pannut tähän varsin tämä asia ruotsin kielellä, koska kaikki ei osaa ruotsia. Ja tässä Lars Levi Lestadiuksen, tämä on siis suoraan Lars Levi Lestadiuksen kynästä. Ja se julkaistiin lehdessä Ens Lupandes Dös i Öknen. Siis siihen aikaan tuo en-sanankin jälkeen tuli S. Huutamaan ääni korvessa. Ja hän kertoi, että talvella 1844 tulin tarkastajana Ooselle Lappiin. Täällä tapasin muutamia maltillisemman suunnan lukijoita. Ja heidän joukossa oli eräs Lapin tyttö nimeltään Maria. Ja hänellä oli sellaisia kokemuksia armonjärjestyksessä, jollaisia minä en ollut koskaan ennen kuin. Hän oli vaeltanut pitkään pimeässä ja etsinyt valoa. Vihdoin hän oli tullut Nooraan pastori Brandelin tyköön. Hänelle tyttö avasi koko sydämensä ja Brandel vapautti hänet epäilyksessä. Ja minä ajattelin, tässä on nyt muuan Maria Jeesuksen jalkaisuudessa.
Ja vasta nyt minä näen tien, joka vie elämään. Tien, joka on ollut minulle tähän asti salattuna. Marian yksinkertainen kertomus vaelluksistaan ja kokemuksistaan avasi minullekin. Ja minä sain sinä iltana, jonka vietin Marian seurassa, tuntea taivaallisen ilon esimaku. Mutta Ooselen papit eivät tunteneet Marian sydäntä, ja Maria tiesi, että he eivät ole tästä lammaspuolesta. Mutta minä olen muistava köyhää Mariaa niin kauan kuin elän, ja toivon kohtaavani hänet kirkkaammassa maailmassa toisella puolella hautaa. Ymmärsitään, mitä sitä tapahtuu. Siis tässä on nyt muuan Maria, joka istuu Jeesuksen jalkain juuressa. Jeesus siis itse asiassa puhui Marian kautta minulle. Hän istuu, siis tämä Maria, joka kertoo tuo oman elämänsä psalmin. Hän kertoo oman elämänsä psalmin, mutta tämän psalmin kautta näyttääkin itse asiassa puhuvan minulle Jeesus. Ja hän alkoi kuulla tuossa Marian puheessa Jumalan pojan äänen. Ja hän sai sen, mitä se evankeliumi lupasi, synnit anteeksi. Ja sai siitä vielä Pyhän Hengen todistuksen sydämensä. Minä sain sinä iltana, jonka vietin Marian seurassa, kokea taivaallisen iloisen. Tämä tapahtuma muutti Lars Levi Lestadiuksen koko elämän. Ja tämä johdatti sen tien alkuun, jonka päässä sitten tuli olemaan niin sanottu lestadiolainen herätys. Tämän vuoksi puhutaan Lars Levi Lestadiuksesta. Se, mitä hän koki uudesti syntyneen, se alkoi tästä lähtien näkyä niissä tarkastuspöytäkirjoissa, joita hän joka ainoassa tarkastustilaisuudessa kirjoitti. Millä tavalla se näkyy, niin siitä minä en tietystikään. Siitä minä en tietystikään no mitä se nyt kummittelee. Älä kummittele, vanha keinokin yrittäisi kantua tähän keskusteluun. Siellä se on se Nooran kirkko, jonka pappina oli. Siitäkin voisi tunnin puhua, mikä ryhmäkunta tämä lukijaisuus oli, kun sekin oli hajantunut jo videossa. Mutta eipä puhuta. Tuohon aikaan Lestadius aloitti sitten tuon uskonnon psykologisen teoksen kirjoittama, joka tunnetaan hurruin puolenlaisena. Ja matka jatkui sitten sieltä Ooselesta, Wilhelminaan, Lykselleen, Stenseleen, Sorseleen. Artsjaurin tuolla Sorselessa hän siis tapasi äitinsä puolelta isot serkkunsa. Ja se on kuulkaa jännä, mitä siellä tapahtui, mutta jätetään jonkun verran jännitystä toiseenkin kertaan. Arjeplogiin, Jokmokkiin, Jellivaaraan, Jukkasjärvelle ja Kaaresuantoon. Vasta maaliskuussa hän tuli Kaaresuantoon uudesti syntyneenä miehenä. Ja niin hän aloitti sitten, hänen saarnojensa veri muuttui. Ja siitä saatte siitä kirjasta, jonka tuo Erkki Alasaarella kumppaneiden on sitten kirjoittanut, niin avaa suusi. Mikä se oli se kirja? Mitä? No niin, avaa suusi Pääskösen poika. Niin siitä kirjasta voitte lukea, mitä hän tarkoitti, kun hän sanoi, että kun hän tuli sitten uudesti syntyneenä miehenä maaliskuussa Kaaresuantoon, niin hänen saarnansa saivat uuden väri. Se löytyy siitä kirjasta. Nimittäin linnut alkoivat visertää. Vaarat ja pahdat, eli niin vaarat ja pahdat on yksi ja sama asia, ja ne alkoivat sitten huutaa siellä ja niin poispäin.
Ja kun hän oli tehnyt parannuksen, ja se oli niin yksinkertainen asia, että tuommoinen saamelaistyttönen, 30-vuotias saamelaisnainen, kykeni hänelle papille, joka oli parikymmentä vuotta jo toiminut papin virassa ja Uppsala yliopistossa opiskellut, kykeni aukaisemaan semmoisen asian kuin armon järjestys, josta hän itse sanoi, että jota minä en ole koskaan ennen kuullut. Niin oli ihan varma asia, kuulkaa, että Lestadius oli sitä armon järjestystä noudattanut jo parikymmentä vuotta. Mutta kun hän sanoi, että ei hän ollut tuollaista koskaan ennen kuullut, niin sen täytyi sisältää muuta kuin sen ulkonaisen tiedon pietistisestä armon järjestys. Siinä järjestyksessä ei ollut tapahtunut muutosta, mutta sen sisällössä tapahtui muutos. Jeesus alkoi puhua Marian kautta minulle. Ja Jeesus puhuu uskovaisten välityksellä vielä tänäkin päin. Se pyhän hengen vaikutus, siis pyhän henkensä kautta, se pyhän hengen vaikutus oli se uusi värimuutos, joka sitten näkyy. Ja Lestadius sai havaita, mitä tapahtuu hänessä itsessään, kun pyhä henki alkaa toimia. Ne vanhat käsitteet, ne heräävät eloon ja ne saa uuden sisällön. Mitä tapahtuu sitten seurakunnassa, kun pyhä henki alkaa sieltä toimia? Ja sitä hän jäi sitten ihmettelemään siihen helmikuun 21. päivään, aamun kello 7 saakka, jolloin Lapin luonto nukkui huolrastaan ja pakkanen lepäsi raskana toimia lapsen yllä ja hän ummisti silmänsä viimeiseen. Hän perusti sitten lähetys ihan oman koulun, lähetyskoulun lapinlaisten opettamiseksi ja samalla niistä tuli herätyksen levittämiskeskuksessa. Hän lähetti sitten raittiuslähettiä, koska seurojen pito oli kielletty, mutta raittiustyötä ei ollut kielletty. Ne lukivat ensin raittiussaaran, joka Lestadius oli kirjoittanut, ja sen jälkeen sitten Lestadiuksen saaran, jonka hän oli kirjoittanut, ja sitten keskusteltiin, ja näin se herätys sitten levisi. Tätä tapahtui 50 vuotta. Mutta sitten tuli se koutokielen tragedia. Niin sitä ennen Lestadius jätti jäyhyä kaassuanalle. Jäyhyössaana on kaikkein kuuluisin Lestadiuksen. Saada hän siirtyi Pajalan kirkkoherraksi 1849 ja toimi siellä sitten kuolemansa saakka, mutta ihan selvästi nähdään, että se varsinainen herätystoiminta, johon tehtävä Lestadius kutsuttiin ainutlaatuisella Jumalan johdatuksella, se kesti vain muutaman vuoden ja sen jälkeen Lestadiuskin alkaa niin kuin arkipäivä. Kuulijat alkavat sitten taas vähentyä kirkossa. Ja Lestadius alkaa toistaa itseään. Mutta uskomassa hän puhui elämänsä loppuun saakka. Ja mielenkiintoinen havainto on se, että herätyksen ajat eivät kestäneet kuin 50 vuotta. Tämä alkoi eläminen uskosta. Ja kun alkaa sitten eläminen uskosta ja tunteet loppua, ruvetaan keskustelemaan opista. Ja tämä oppikeskustelu seuraavan 50 vuoden aikana johti hajannus. Siinä tämmöinen kirkko siinä oli, mihin te menette nyt sinne Pajalaan, siellä Torniojokitörmällä. Siinä on se koski, Köngäsen koski, jonka partalla oli sitten se Köngäsen rautaruukki. No niin, ne valitukset sitten alkoivat saman tien kohta, kun herätys oli puhenut. Niin Lestadiuksesta tehtiin jatkuvasti kanteluita, kun hän siirtyi Pajalaan. Ja lestadiolaisia haastettiin käräjille kirkkorauhan häiritsemistä, kun ne eivät hiljenneet itseään. Ja ne rupesivat ne siellä raskaan taakan alla, kun ne vapautuivat synnistä ja kaikesta huolista ja murheista. Ja tulivat siihen tulokseen, että on tärkeämpi asia tässä maailmassa. Ne rupesivat hyppäämään ja lyömään käsiä yhteen ja
huutamaan, että Herra Jeesus, olet kiitetty. Oli liikutuksia. Ja niistä tehtiin valituksia. Piispat oli kuitenkin onneksi niin ymmärtäisi, että ne asettu suojelemaan. Kirkko on kirkon korkean johtavan tähtäsi siihen, että Lestadius erotetaan virasta kylmän rauhallisesti. Ja lestadiolaisuus, joka on syntynyt tuolla, niin se tukahdutetaan voimakeinoin. Siihen tuli sitten apu Ruotsin kuningas, joka sitten ratkaisi. Tämä koltokeinon kapinahan lopetti lestadiolaisuuden leviämisen saamelaisten keskuuteen, jolloin se painopiste kääntyi suomalaisväestön pariin. Oskarin ensimmäinen oli merkittävä kuningas sen vuoksi, että kun Tromsan piispa teki kantelun Lestadiuksesta kirkollisministeriöön, ja kirkollisministeri ja arkkipiispa painostivat kruununprinssin tuella kuningasta, että hänen täytyy julistaa tämä lestadiolaisuus laittomaksi ja panna sotaväki liikkeelle. Härnösandin hiippakunnan piispa asettui sitten lestadiuksen tueksi. Ja niin siinä sitten kävi, että Ruotsin kuningas Uskari ensimmäinen antoi päätöksen, josta ei ollut valitusosoitetta, että lestadius on syyty näihin koltokeinon tapahtumiin. Siellähän kuoli 8 ihmistä. Ja että lestadiolaisuus ei ole yhteiskunnallisesti vaarallinen liike. Ja lestadiolaisuus sai näin kotipaikka oikeuden Ruotsin ja Suomen evankelis-luterilaisessa kirkossa. Mutta vielä 50 vuotta tämän jälkeen Suomen kirkossa lestadiolaisuutta kirkon johto piti lahkoa. Siihen ne raukat, jotka mestattiin siellä 600 sotilaan ja 2 papin ja 1000 saamelaisjoukolaisessa ollessa mestattiin tuolla altassa. Ne sitten haudattiin, kun ne oli mestattuja ja kuolemaan tuomittuja, niin ne haudattiin kirkkomaan ulkopuolelle, kun käytti tuolla Kofjuutissa, niin huomaatte, että nuo 2 hautaa on siellä kirkkoaitan toisella puolella. Tässä ei tosi ole muuta kuin Aslaketan ja Mons Sombun pääkallot. Ne ajettiin Tukholmasta, kun ne oli sinne viety tutkittavaksi. Ja ne oli monta kymmentä vuotta siellä Tukholmassa ne pääkallot. Ne sitten saatiin ihan nykyaikana sieltä sitten. Ja voitiin aloittaa. No joo, Lestadius perusti oman lehden, en siitä sen enempää, kun pello on käynyt. Koko ajan käy nimittäin tuo kello. Aikaa ei voi pysäyttää. Ja taaksepäin ei voi palata. Lestadius alkoi sitten sairastella ja sitten hän joutui siirtymään tuonne 5 kilometriä pohjoiseen Pajalan kirkonkylälle, johon te nyt menette. Hän joutui sinne muuttamaan sen vuoksi, että siellä Ruukin patruna, joka oli noitten kiveliöiden valtaherra, niin antoi hänelle omissa maissaan häädyn. Ja rakennettiin osa siitä vanhasta pappista sille, että rakennettiin sitten tämä sinne Pajalan kirkolle, jossa te nyt käytte. Ja uusi pappila rakennettiin vielä, mutta siinä ei lasten koskaan asunut. Sen sijaan hänen ruumisarkkunsa asetettiin tuonne Orstuanne. Siellä hautajaisesta hän tuli valtava surujuhla 9 eri pitäjästä ja 3 eri valtakunnasta ja 4 eri kieltä puhuvia ihmisiä oli kokoontunut saattamaan Lars-Peri Lestadiusta viimeiselle matkalle. Hänet haudattiin Köngösen hautausmaahan ja se kaivettiin sieltä 1800-luvun 80-luvulla ylös ja siirrettiin 5 kilometriä pohjoiseen ja haudattiin Pajalan kirkkomaahan, josta se vielä kerran kaivettiin ylös
ja siirryttiin sitten tälle paikalle, jossa se sitten on. Siellä te tulette näkemään siellä Kajalassa tuonneista yksin patsaa. Ja herätys oli levinnyt näin laajalle alueelle hänen elämässä. Ja lisätietoja te saatte tuosta Vestalius-trilogista. Kiitoksia teille, että olette näin hirveän hiljaa kuunnelleet.